Joo, ei oo nyt aamulla tullut kuvattu, mutta ollaan menossa aamupalalla, kello on 8:30, mutta mä kuvailen lisää tuolla aamupalalla. Joo, nyt lähdetään Falirakiin. Me vuokrattiin tulpakin. Joo, mutta me tilattiin, kun vuokrattiin auto. Ja lähdetään Falirakiin. Siellä on kolme kuljelukauppa, niin näille skideille jotain. Ja huomenna mennään varmaan sinne, mikä se on siellä, se vesipuisto. Sinne mennään varmaan huomenna. Mut joo, lähdetään kohti Falirakia, pysähdytään varmaan matkalla jonnekin uimaan, mut joo, moi. Mikä oli vielä? Taluutti. Vedään vaan tässä kahden välistä. Ei minkkitarha. Mitäs siellä on? Eikö se ole just niin kuin tuossa ollut se? Ui vyt. Tässä olisi ollut nyt kiva, että näkee se on palaa. Mikä vuohi? Minä olen päästä. Ai minne sä ajat? Tie vie mummolaan. Sinne näkyy meri. Häh? Sulla.
että ei täällä ole niinku aaltoja ollenkaan samalla tavalla tuolla. Tää ei tullu yhtään. Ei. Ja kato miten se jatkuu tonne vielä se hiekkaranta tuolla. Mut siellä ei oikein mitään aurinko tuolla eikä mitään. Joo, ei tule kauan. On siellä Roodoksella varmaan. Siinäkin on keskeeränä. No, täällä on taas näitä vuodistoja. No niin. Ai riks. Vuohi. Lähti vaan karku. Lähtee karku. Joo, tuolla on rantaa. Mä nyt te kuvaan, kun sä halusit, niin. Ei tässä oo hissiä. Ujuma. Tonnakko mä mennään huomenna? Waterpark. Ei ku waterpark. Miks tuolla on tommosia laitteita? Pistefi. Pistegrrr. 150 metrin päästä. Ai eriks. Siellä se mä kävin tätä kahtomassa silloin tuolta netistä, jota tästä luin. Loiva oikea. Mikä auto siellä on vees? Ui jumaa, käy vaan kuvaamassa vähän. Käydään. Tässä. Tätä on muuten oveks aukiolait. Tänne me tullaan huomenna. Ui jumaa, hei! Oota! Kattokaa kuinka korkeeta tuolla liukumäki. Oho! Pikkasen voi tulla kyllä vauhtia tollasesta. Vähän saattaa tuntuu mahassa ehkä. Niin, mä menen huomenna jostain siitä. Ei ole vaikka mitään tuolla. Mikä tuo? Tää on joku halliauto tommonen.
Mennään ottaa pari kuvaa. Mä ajan auton pakkii tuohon, joo, johon saa jättää. Auto hetki. Saatko nyt tuolta vähän pienemmällä? Mulla on sulle vähän kylyä. Ei, laita vaatit tuossa. Ei mulla ole. Tää on mun vaatit. Tultiin ulkomaalle, niin sitten kaikilla on kylmä. No mutta kun märät vaatteet päällä. Ja... Mulla on kuuma. Siksihän... Täällä autossa on toi ilmastointi, niin ei täällä kyllä ole kovin lämminkään. Mutta nyt on. Waterpark. Hieno taksi. Ai riksa. Mä käyn vähän kuvaan tätä autoa. Herbie. Ai just tää sama. Ai ettei tää oo mikään jäljennös. Ai eikö tää oo mikään jäljennös, vaan tää on siis aivan sama. Täällä takana on tämmönen. Tämä kattoo tuolla. Juuna, mä pistän videon. No niin, lähdetään käymään tuolla. Haluuko Miska käydä hevosen kyytissä? Hieno auto. Oh. Hieno auto kyllä, joo. Sielläkin waterparkauto. Varoppa mikkitin käy. Iso hepaan kyydissä. Mä voin ratsastaa tällä. Tulkaa kaikki autoon! Mä lähden! Oi jumma! Koppari, koppari! Koppari, koppari, koppari! Koppari, koppari! Joo, mennään hakemaan iltapalaa tuolta. Joku pitää paikka käydä hakee iltapalaa meille. Mä uskon, että se on Pimpeen haapio, kun me nähtiin siellä paikassa, missä me otti niitä kiinni. Aiko tämän? Ai soturi! Kiva iloutunut. Ehkä ne on semmosia patoja siellä. Ja tuolla on lentokone, tuolla on semmonen. Mieti ampuu kohta lentokoneeseen nuo. Tuolla on lentokone, tuolla oli äsken. Tais loppua. Joo. Tää ilta varmaan alkaa olla tässä. Ei mulla tässä oikeastaan mitään kuvattavaa enää oo, mutta joo. Kiitti, kun oot kattonut tähän asti, mutta huomenna taas jatkuu. Moro!